Tänään uutisista puhutaan auringosta, puhutaan D-vitamiinista, puhutaan siitä, että miksi auringonotto on hyväksi sulle ja minkä takia se voi suojata sua myöskin melanoomalta. Aivan oikein. Hei uutisista, täällä taas tää kauneuden kansankynttilä, jolla on asiaa, nimittäin viime aikoina totta kai on paistanut ihan hirveästi aurinkoja auringosta ja auringon vaarallisuudesta nimenomaan on meuhkattu ihan hirvittävät määrät tuolla mediassa koko ajan. Ja se pisti mut vähän miettimään, että muistaako ihmiset ollenkaan sitä toista puolta auringosta, joka on ihan älyttömän tärkeä. Meitä ihmisiä ei olisi olemassa koko elämää maapallolla, ei olisi olemassa ilman aurinkoa, jotta se on sanomattakin selvä, että aurinko on meille myöskin ihan äärimmäisen tärkeä terveyden kannalta, joten sitä nimenomaan ei tulisi välttää. Auringon välttämisestä on aika paljon harmia ja sitä ei kauhean kauankaan tarvitse missään bunkerissa olla ennen kuin on sitten kaikki D-vitamiinivarastot käytetty loppuun ja sillä on todella vakavia seurauksia. Ja ennen vanhaanhan se tiedettiin ja tunnettiin yleisimmin esimerkiksi lapsilla riisitautina. Ravinnon kannalta D-vitamiini on vähän kinkkinä, nimittäin sitä saadaan vain kalasta. Ja jos sienet lasketaan, niin sienissä esimerkiksi kantarelli ja torvisieni ovat sellaiset, joita on täällä pohjoisilla leveysasteilla käytetty D-vitamiinin puutosta ennaltaehkäisemään. Mutta kasviskunnan mistään muusta tuotteessa D-vitamiinia ei pysty saamaan, joten kaikki vegaanit joutuvat olemaan sitten sen auringon valon varassa, mikäli ei sitten itsellensä niitä ravintolisia halua hankkia. Se, että meillä ihmisillä on erilaisia ihonvärejä, on myöskin D-vitamiinin saannin ansiota tai syytä. Nimittäin silloin, kun ensimmäiset ihmisapinat tämän hetken tiedon mukaan ovat olleet ja lähteneet sieltä Afrikasta, niin Afrikassa enemmänkin ollaan oltu siellä tasangoilla, opittu kävelemään pystyasennossa ja ollaan oltu altistuneita auringon valolle siinä määrin päivittäin metsästäjäkeräilijöinä, että tummemmasta ihon väristä on ollut meille suuri hyöty. Mutta sitten kun ihmisrotu on lähtenyt levittäytymään ympäri maapalloa, varsinkin pohjoisemmille tai sitten huomattavasti eteläisimmillä alueille, jossa pääasiallinen ympäristö on ollut metsäisää ja on ehkä oltu alttiina erilaisille pedoille ja kylmyydelle, eli iho on myöskin alettu suojaamaan monin tavoin, niin D-vitamiinin saanti on vähentynyt ja sitä kautta, jotta me ollaan saatu pienemmällä ihoalueen paljastamisella auringolle enemmän sitä D-vitamiinia, meidän ihon melaniinimäärä on vähentynyt ja näin ollen me ollaan muututtu koko ajan vaaleaihoisimmiksi. Neandertaalilaiset ovat ainakin tietysti ensimmäinen rotu täällä Euroopassa, jotka ovat olleet ihan vaaleaihoisia ja punatukkaisia. Se, että miten me sitä D-vitamiinia meidän kehoon saadaan, niin me tarvitsemme sen UVB-säteilyn ja se UVB-säteily täällä pohjoisilla leveysasteilla on eri ja eri kellonaikaan kuin noin keskimäärin esimerkiksi Euroopassa tai sitten päivän tasaajan molemmin puolin, nimittäin täällä se auringon kulma, jossa UVB-säteily tänne maapallolle lankeaa, on kello 10 ja kello 14 välissä. Eli nimenomaan siinä keskipäivänä, jolloin meitä varoitetaan siitä runsaasta ultraviolettisäteilystä, joka tarvitaan, jotta se keho alkaa sitä D-vitamiinia tuottamaan. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että noin 20 minuuttia riittää, kun koko keho paljastetaan sitten alastomana sinne auringolle. Ja auringon ottohan on ihan turvallista, kunhan et pala. Se palaminen on se, mikä tekee siitä vaarallisen ja se on se, mikä altistaa pidemmän päälle sitten solumuutoksiin ja ihosyöpään ja vanhentaa myöskin sitä ihoa ja myöskin totta kai se paksuuntuva ihon pintakerros, jota tarvitaan sitten sen liiallisen auringon
suojaamiseen, niin se tietystikin saa sitten meidän rypyt näyttämään paksummilta. Mutta summa summarum, aurinko on tosi tärkeää koko keholle ja 300 geeniä esimerkiksi reagoi meidän kehossa tämän hetkisen tiedon mukaan ultraviolettisäteilyyn ja D-vitamiiniin. Ja se sitten taas puolestaan auttaa meitä suojautumaan ihosyövältä, siltä pahalta melanoomalta, huom, rusketus suojaa ihosyövältä ja nimenomaan myöskin erilaisilta muilta syöviltä, hermostollisilta sairauksilta, diabetikselta, korkeaan verenpaineeseen sillä on vaikutusta, psoriasikseen, sanoinko sen jo, ja monen muuhun, ja tästä muuten löytyy hirveän hyvää tietoa googlamalla ihan terveyskirjasto.fi ja hakusanaksi sitten aurinko ja D-vitamiini. Miten sitten sitä aurinkorasvaa käytettäisiin sitten oikein? Aurinkorasva tulisi levittää vasta sitten, kun siellä auringossa ollaan oleskeltu ilman sitä aurinkosuojaa sen omalle iholle sopiva aika. Eli kun siihen auringonvaloon totutellaan, niin se iho ei saisi alkaa punottaa, olkoon se sitten 15 minuuttia alussa ja lapsillekin riittää varmaankin semmoinen 10-15 minuuttia. Ja sitten sitä voi pikkuhiljaa siinä sitten vähän pidentää ja sen jälkeen sitä aurinkosuojaa levitetään runsaasti sinne iholle. Ja mitä vaaleampi iho, sitä voimakkaampi se aurinkosuoja tulisi olla ja suhteessa myöskin siihen auringossa vietettyyn aikaan. Ja aurinkohan siis on vaarallista vain silloin, kun siellä vietetään tunti tolkulla ja auringossa palaa. Sitten semmoista uutta tärkeää, mikä tulisi muistaa, on aurinkosuoja ja vedessä molskiminen, varsinkin silloin, kun mennään sinne luonnonvesiin, merenrantaan tai meillä vaikka järvivesiin tai lampivesiin. Monissa maissa aurinkovoiteiden käyttö rannalla uidessa on kielletty. Ja se johtuu siitä, että auringon se UVA ja varsinkin se UVB-säteily on ei pelkästään meille ihmisille ja eläimille tärkeitä, se on myöskin kasveille tärkeä, se on kaloille tärkeä, se on koralleille tärkeä. Ja kun sitten meidän ihoista näillä suosituilla uimarannoilla esimerkiksi Australiassa on aurinkosvoidetta liuonnut sinne veteen, se on aiheuttanut sen, että se on kiinnittynyt pikkuhiljaa korallien ja kasvien pinnalle ja näin ollen on syntynyt massakuolemia. Ja totta kai siihen massakuolemiin vaikuttaa myöskin niiden altistuminen koskettelulle, mutta tämä tärkeä havainto on ollut se, että meidän aurinkovoiteilla on ollut ihan järkyttävä vaikutus meren ja veden eliöihin. Ja täytyy aina muistaa, että mikäli se on niin vahingollista tuolla muillakin merillä, ei meidän meret eikä järvet ole yhtään sen erilainen asia. Eli täälläkin sitten kannattaa miettiä, että kun sinne veteen lähtee polskimaan, niin mieluumminkin ottakaa sellainen pitkähihainen paita. Nykyäänhän on näitä todella moderneita niin kuin uimapusero, eli pitkähihaisia uimapuukankaista tehtyjä toppeja, joita sitten kannattaa käyttää, jos lähtee surfailemaan tai uiskentelemaan pidemmäksikin aikaa. Ja tietystikin se myöskin sitten auttaa siinä, että se iho ei pääse siellä vedessä polskiessa palamaan. Ja tämä on nimenomaan sitten lapsille ihan äärimmäisen hyvä. Ja hattu ja aurinkolasit on tietysti semmoinen toinen asia, mitä kannattaa aina muistaa. Nimittäin auringon pistos on sitten taas ihan oma lukunsa sinänsä. Eli siihen ei kannata sitten lähteä. Ja silmät varsinkin kannattaa suojata sitten pidemmän päälle, nimittäin liian pitkä altistuminen UVA ja UVB-säteilylle aiheuttaa meille myöskin sitten kaihia, mutta se on enemmänkin sellaisen heijasteiden kautta. Luontaisesti me ei niinkään saada sitä säteilyä silmään, vaan sitä veden kautta ja lumen kautta silmiin heijastuva on sitten se, eli tunnetaan myöskin se silmän sarveiskalvon palaminen, lumisokeus. Eli kannattaa suojata ne silmät siellä myöskin sitten todella hyvin. Ai niin, sitten vielä semmoinen toinen tärkeä asia, mikä kun aina vouhoitetaan siitä, että kun on lämmin, niin muistakaa juoda paljon nestettä. Muistakaa juoda paljon vettä. Se pitää toki paikkansa, mutta sitten semmoinen tärkeä varoitus. Liikaan veden juontiin voi kuolla.
oikeasti. Siihen se voi aiheuttaa järkyttävät lopputulokset. Eli kun sitten sanotaan sitä, että ihmisen pitäisi juoda 2 litraa nestettä päivässä, niin se ei tarkoita sitä, että kaiken sun ruoan ja kahvien ja teen ja kaiken muun lisäksi pitäisi juoda vielä sitten lisää 2 litraa. No se ei siellä kuitenkaan se 2 litraa mitään haittaa tee, mutta esimerkiksi 5 litraa nestettä vuorokaudessa saattaa aiheuttaa sen, että esimerkiksi kalium huuhtoutuu kehosta, joka saattaa sitten aiheuttaa sen, että sun verenpaine romahtaa ja sydän pysähtyy. Eli liikaan veden juontiin niin voi myöskin kuolla. Ja tämä on tosi kurjasti todettu monta kertaa, kun ihmiset ajattelee näin, että kun on sitten kuuma, niin vedän tässä sitten ihan hulluna vaikka 6 litraa vettä. Mikäli on tosi kuuma ja te hikoilette tosi paljon, sitten on tärkeää myöskin, että on sitten sitä suolasta, eli sitten ne chipsikehiin, eikä sitten mietitä yhtään, että huuhdellaan siellä kiloja pois. Eli paikataan sitten ne hukkaan menneet natriumit ja kaikki suolat ja mineraalit, mitä sitten keho tarvitsee myöskin sitten sitä kautta. Tässä oli kaikki tällä kertaa. Nautitaan auringosta. Heippa!